The Rock Music Pub on A-oikeuksien varustettu janoisten ja musiikin ystävien ravintola Kokkolan keskustassa aivan torin kupeessa. Meillä tapaat sympaattisia ihmisiä, kuulet mukavia juttuja ja voit nauttia vapaa-ajasta ihmisläheisen palvelun kerran. Valikoimamme kuuluu useita eri olutmerkkejä ja muita juomia, joista jokainen varmasti löytää mieleisensä. Meno ja meininki on käynnissä normaalisti keskiviikosta sunnuntaihin. Viikonloppuisin kotimaiset ja ulkomaiset huippuartistit soittavat livekeikkoja, ja viikolla baarimestarit tuuttavat vanhoja legendaarisia rockbiisejä sekä uudempaa rocktuotantoa. Esiintyjät ja ohjelma-aikataulut löytyvät kotisivultamme osoitteesta www.therockpub.com. Tämän lisäksi Rockpubissa voit järjestää mukavat saunaillat ja kesäisin nauttia rauhallisesta terassistamme. Tule sinäkin, yksin tai ystäviesi kanssa, meillä viihdyt varmasti.